Suora selkää sitä avakarten metallia vittu Forest Whitaker silmillä. I got my purple recording shirt on. Everything's going fine. Näyttää ihan saatana siniseltä tässä kamerassa. Miksi sä valehtelet ihmisille? Älä valehtele! Ihmi! Vaakuoppaa! Tääkin ihan Photoshopit keksit. Vähän niinku Pro Toolsia, voi tällaista mä saa korjaa. No niin, tämä tietää justiin, että mä en päädy mihinkään tää video. Varmuuden vuoksi tarkastimma vireen. Mitä uusi? Nonni. You know, playing acoustic guitar is a part of being a pro musician. Hit it, John. Ihan päin vittu. Play this next song, you know, and if you don't make it, I will call James.
I will call James Hetfield and sing this shit for you. Lähetään vittu me huono soomi, kasvus. Kato nyt näin, joo. Mitä? Mitä? Mitä?